Tiedätkö, kuinka valita juristi, joka kykenee neuvomaan ja selvittämään oikeudellisen ongelmasi? Uskallan väittää, että ohjeellani kykenet valitsemaan sellaisen. Tässä 4 ohjettani ammattitaitoisen juristin valintaan ja vältät sudenkuopat. Arvo vastaan hinta. Ammattitaitoinen juristi tuo kokemuksellaan lisäarvoa. Hinta on mitä maksat, arvo mitä saat. Toimiston koko ei takaa osaamista. Uskallan väittää, että pienemmät erikoistuneet toimistot voivat luoda enemmän lisäarvoa sinulle kuin suuret. Toimialaosaaminen ratkaisee. Varmista juristin ajantasaiset referenssit. Kyseenalaista vanhoja saavutuksia. Selkeä toimeksianto. Liian usein toimeksiannon sisältö jää epämääräiseksi. Määrittele se siis huolella. Mitä mieltä olet näkemyksestäni? Jatketaan keskustelua tarpeistasi. Ota yhteyttä.